mitään. Hieno urheilupäivä, moottoriurheilupäivä tulossa ja aurinko paistaa ja ihmisiä tullut, kisakuskeja tullut ympäri Suomea, niin mikäs tässä, niin hieno päivä tulossa. Haastava, nopea, pitkä reitti sprinttikilpailukset. Siinä on Juvosen Joni ja Hakkaraisen Anssi laatinut tänne kyllä aika hienon kilpailureitin. No kyllä totta kai se Prolla etenkin kolme kierrosta, niin pitää se olla virhetön ajo tasainen, mutta kyllä siellä pitää aika lailla kaasua kääntää tänään, että mieli siellä hyville sijoille päästä. Prolukan kalusto on tämmönen. Etiajan tämmöisellä Polaris XCR650:llä tälle vuodelle tuli uudet mallit ja vakiokelkka muuten
suksia on vaihdettu mieluiseksi ja iskuvaimentimia tehty tuosta ja vähän jousia vaiheltu, että siinäpä ne suurimmat muutokset oikeastaan. Noin 130 hevosvoimaa. No ei tässä oikein vielä kerkeä jännittääkään mitään, kun menen vähän talkoon hommissa tässä kisaa hommissa järjestellessä, mutta eiköhän se siitä lähde kulkemaan, kun päästään päivä käyntiin laittamaan. No ei tää sprintti, kun ei ole minun laji, mutta ajetaan siihen, mihin vauhti riittää, että pistetään pojille kampoihin. Hyvät mietteet, ensimmäinen sprintti tälle vuotta. Mukaan varataan, loppua kohti parani. Oliko miten haasteita matkalla vai menikö kaikki niin trömsössä konsana? No itse läksin vähän niin kuin rossivarustuksella, rossikelekalla tänne, niin eka pätkä oli vähän hankala. Piti aika varovasti mutkat ottaa ja toisen sitten vähän rohkeammin, niin kellohan tykkisi. No mitenkä, millä eväillä huomiseen? Huominen jää väliin, pitää työkeikalle lähteä, niin pojat kilpailla. Eli toisille on annettava mahdollisuus. No, joo, on mahdollisuus. Kova on luokka ja tuo leveellä taas joku vahinko sattuu maalin tullessa, niin olisi tiukalle varmasti mennyt. Hyvä, mutta kiitos tästä. Kiitos. Yeah.
mietteet tälleensä voiton jälkeen? Hyväthän ne on mietteet aina voiton jälkeen. Oliko miten haasteita matkalla vai menikö kaikki ihan niin kuin suunnitellusta? Kaikki meni ihan suunnitellusta, että ei isompi, ei virheitä. Ja ei tullut virheitä ja hyvin meni. Mites pätkä oli ajettavuudeltaan? Ihan hyvät pätkät. Raskassa se oli mutkaa aika paljon, mutta ihan mukava. No millä eväillä huomiseen? No lähdetään voittoa hakemaan. Toista voittoa. Ja Suomen mestaruutta. Hyvä, kiitos. Kiitos. Yeah.
niin joo, onneksi olkoon voitosta ja askeleesta päätellen, niin se ei tullut ihan helpolla. No ei, että viime viikon lopuun noiden laavan tai möhläilyten jälkeen, niin rupesi näyttämään jo vähän huonolta tämä SM-taisto, mutta sitten tehtiin semmoinen päätös, että nyt lähdetään tämän viikonloppu ajamaan niin paljon kuin lähtöä voi. Ja ei yhtä annettu periksi ja jatketaan huomenna samalla lailla. Kyllä, tiukalle on varmasti ottanut. Niin mitäs mieltä tämän päivän reitistä, että oliko ajettava vai menikö puun kierroksi? Kyllä pitää kilpailun järjestäjille sanoa, että tosi hyvä reitti oli, että ei sinänsä mitään. Ehkä semmoinen ainut kehitysidea, niin vähän ehkä enemmän lippumiehiä, että kun noita kameravideoitakin kun kahto, niin melko vähän niitä näkyy olevan, mutta reitti oli tosi hyvä ja muuttui melko paljon ykkös-, kakkos- ja kolmoskierrokselle ja haasto on varmasti jokkaista kuljettajia. No, tuleeko huomiselle S-hihasta uusia säätöjä vai mennäänkö entisille? Nyt annettiin tälle päivällekin jo kaikki, että jatketaan samalla kaavalla ja joskus ei sitten tois tulosta. Toivotaan. Hyvä. Kiitos paljon. Kiitos.
Hei, pokaali kourassa, niin onko nyt helppo olla? Kyllä, nyt on kyllä mukava olla. Vaikka tuntuu, että ajo ei ihan kulkenut, mutta kello näytti toista kyllä. No miten se, toiset sanoivat, että oli vähän syhyräinen pätkä, niin vaikuttiko miten sinun ajous? Joo, oli meillä syhyräinen ja melko karu jälkeen. Mutta kello kun tykkää, niin mikäs siinä? Niin, silloin on hyvä ollut. No, onko huomiselle mitä säätöjä tulossa vai jatkatako samaan malliin? Samalla mennään, sinkki tiukalla. Hyvä, kiitoksia. Kiitos.